No niin, rakkaat konkerot. Tervetuloa tammikuun loppupuolen ajatuksiin. Ja mietittäähän, mitä sitä tehtäisiin oikein helmikuussa. Eli nyt on vähän pikkusen avoimet kirjat, että minkälaista tehtäisiin helmikuussa, mutta minä ajattelin, että voisi aloittaa ainakin, että kävisi läpi, että miltä näytti tammikuun sähkön käyttö. Minä eilen katoin ja aukasin sen kulutussivun, ja sehän oli ihan hirvitä kahottavaa. Katsotaan sitä, miten kävi tammikuussa sähkön käytölle, ja vähän sieltä täältä poimittaan, että mitä tammikuussa tapahtui, eli kertaillaan. Ja sittenhän meillä helmikuussa olisi, ainakin tässä alkuvaiheessa, niin kun jos te tullaan se Temulta se Kiinan rojupaketti, niin sen aukassuu ja käyn vähän läpi sitten, että mitä minä tilasin ja mitä sieltä tuli oikeasti. Ja yleensäkin, että tuliko. Ainakin tälleen tänä päivänä, kun katsoin, niin sähköpostissa pakettiseurantaa, niin edelleenkään matkahuolto ei ollut suonut sitä pakettia käsiteltäväksi. Että nyt on mennyt jo 5 päivää. Et jännityksellä odotellaan suompi kuin edes koko paketti. Sittenpä sitä loppukuuta kohemmannan tärrytellään, niin siellä loppukuussa pääsen vasta sen uuden kameran tilaamaan, että siihen asti mennään tällä kännykällä ja tällä kuvanlaadulla ja tällä äänellä. Mutta no, tekisi mieli 10. päivä, kun palkka tullut, niin osto se. Mutta Jere ääni, eli vaimo sanoo, että eiköhän kumminkin makseta tuo ulosottomies ensinnäkin tyytyväiseksi, että sähkölaskut makseta, niin ei tarvi sitten sillä tuuliturbiinilla kelata sitä sähköä kännykkää, että suopi videoita tehty ja laitettu internettiin. Joitakin laitteita olisi tässä, mitä me voisin esitellä näitä meidän niin sanottua kodin tekniikkaa. Mut tässä välissä muistutus, nyt on trendinä ollut, että kaikki tubettajat muistuttaa, eli katsokkee tämä. Noin, eli tykkäyksiä, kanavan tilauksia ja kommentteja, ennen kaikkea kommentteja kaipailisi, että pistetään tuo kommenttikenttä rullaamaan. Minä olen pyrkinyt tähän asti vastaamaan ihan kaikkiin. Vähintään sydämen suopi sinne kommenttiin. Ja minä en ole poistanut yhden ainutta viestiä tähän mennessä. Että ihan alkuhetkillä oli taas viime vuoden puolella olla semmosia yksi kappale, mikä oli tosi asiaton viesti. Ja sen minä laitoin panniin. Ja sitten myös oli semmoisia, että viettiin tuo kommenttihuumori pahasti vyötärön alle, niin se ei valitettavasti. Kyllähän minäkin vitseistä tykkään ja härkköistä vitseistä, mutta mun pakko pitää se pois tätä YouTube-kanavalta. Että tämmönen, eli helmikuu olisi täynnä tilastoja, rojuesittelyä, loppukuusta kameran tilausta, sitten olisi näitä ainakin yksi kodinkoneesittely, mikä on niin sanottu kestotesti, että sitä on ihme kyllä jo 7 vuotta ollut käytössä ja on purkanutkin muutaman kerran. Ja voisin melkein videonkin tehdä siitä, miten tapahtuu koiraperheessä erään kodinkoneen puhistus, purkaminen ja puhistus. Että niitä me yritin katsoa silloin aikoinaan, niin niitä ei löytynyt, niin piti itse yrittää purkkoa. Ja purinkin, kun se meni rikki täysin ja oli pakko saada toimimaan. Eli semmonen. Ja sitten polttopuuta, joo. Minä olen sitä mieltä, että voisi aloittaa pikkuhiljaa, kun nyt on nollassa ja lämpimiä kelejä, niin voitaisiin pikkuhiljaa ruveta halakomaan noita koivuja. Ruveta tekemään heittokassaa tuohon pihaan ja
suohan se homma rullensi käyntiin, koska polttopuut on aika finaalissa nyt. Niin kuin tässä männä videossa näytin, että tämän talven puut vähän niin kuin loppu. Ja mietinkin, että mitenhän tässä nyt keväällä paljuu lämmittelyä ja kun ei ole puita ja ei kehto ostokkaan sitä varten, niin sitä katellaan, eli polttopuun tekkoa vielä katellaan sen lissejä. Eipä siinä mitään. Luna kävi taas viettämään toimistopäivää, se oli yksi nykäisy ja nyt kuorsattaa. Niin sitten jos Luna-videot kiinnostaa, niin niitä laitetaan. Edellinen, eli Lunan toimistopäivä ei ollut hirmuinen hitti, se oli vain jo 2000 katselukertoa ja 3 tillaajaa lähti siitä videon katsottuun pois minun kanavalta. En tiedä, mikä oli niin kova viha koiraa kohe, että piti poistua kanavalta, mutta siitä huolimatta tämä on meidän mötkylä, tämä Luna, niin tälle tehdään vielä kans videoita. Ja sitten kun tulee todennäköisesti maaliskuun puolella, niin pistetään action-kamera tytöille valjaisiin ja lasketaan irti, niin tulee semmosia Lunaan näkökulmasta videoitakin, että miltä näyttää, kun koira temmeltää ulkona ja haistellaan kirjeitä. Hyvä, mutta eipä siinä mitään, niin tämmöiset olisi ensi kuun ajatukset. Eli kyllä sinne sisältöön suohan. Ja toivoisinkin tässä vaiheessa, että viskatkin kommenttikenttään, jos teillä on hirmu hyviä ideoita, niin minä olen totutusti niitä sitten myös toteuttanut, että niin kuin tuo vintti idea oli katsojan kommentti, niin sinnehän minä paukasin Ullakolle kuvailemaan. Ja sekin oli ihan opettava reissu, että sieltäkin löytyi monta korjauskohetta. Eli nuo tuuletusritilät pitää harjalle asentaa samalla kun kattoa lähdetään korjaamaan noilla puominosturilla. Sekä olisi hyvä soha sitä villaa. Ja kaupallista yhteistyötä mielellään tekisin, vaan minä vähän huono lähtemään keneltäkään vinkumaan yhteistyötä, että voisi tosissaan tehdä niin kuin ammattilaiset vois kertoa asioita ja minä tekisin siitä vilmi. Esimerkiksi justiinsa tuosta uunista, joka nyt on käytännössä läpikäyty. Eli uuni on toimii sellaisena kuin se on pitääkin olla. Ja aikoinaan on ollut, että Häkähormissa ei varmaan peltti ole saanut ollakaan. Niin sen takia se puuttuu. Ja testinä vetäisin yhden kerran tuossa hiilet isona tuonne alas. Niin sehän pökkäytti savut sisään sieltä tuhkaluukusta, koska nyt oli käynyt silleen, että kun veto on älyttömän kova, niin sehän oli sieltä Häkähormista ottanut niin kuin takaisin kierron sisälle ja tuhkaluukusta tuonne leiviuunin tuhkanpuotto pellin välistä tullut niin kuin takakierto. Ja nyt kun minä vetäisin hiilet sinne, niin se pysähtyi se kierto ja piti työntää hiilet tosi taakse ja pistää savupelti kiinni, että kierto lähti takaisin. Sitten se toimi kyllä ihan niin kuin pitikin. Kyllä. Mutta nyt harhauttiin jo tästä tilannekatsauksesta. Eli laittakaa kommenttia, mitä haluatte nähdä tästä niin sanotusti elämää maalla ja elämää järvenrannasta. Niin minäpä toteuttelen niitä mahdollisuuksien mukaan. Hyvä. Ei mitään, pistetään tammikuun pakettiin ja palataan helmikuussa asiaan. Se on moro.